pisteitä voi myös pidentää tai jatkaa, ja se tehdään tällä tavalla. Menemme Edit Modeen, niin tässä sarkain näppäimen avulla pistevalinta on aktivoitu, ja valitsen tästä yhden pisteen, josta aloitan. Extrude eli E-komennolla voin vetää tästä uuden jatketun pisteen. Ja tämän voi rajoittaa nyt Y-akseliin ja 2 yksikköä. Jatkan taas ja tällä kertaa Z-akseliin ja alaspäin miinus 1. Jatkan taas Y-akselilla miinus 1. Ja jatkan alaspäin miinus 1. Ja taas Y-akselia miinus 1.